meidän asiakashankinta aamiaiselle. Mun nimi on Jani Aaltonen. Olen yksi aamiaisen pääjehuista niin sanotusti, eli Accessio Finlandin toimitusjohtaja. Meillä on tänään esiintymässä JAP Solutions Oy:stä Mika Ihalainen myyntijohtaja sekä Jarkko Nors Suomen asiakastiedostaja. Minkä takia me ollaan täällä on se, että me ollaan kaikki hankkimassa lisää uusia asiakkaita. Ja tänään me ollaan koottu tämmöinen 3 osan setti siitä, että miten me nähdään, että se juttu voisi toimia mahdollisimman tehokkaasti. Ja tätä varten me ollaan koottu esitys, joka sisältää asiakastiedon puheenvuoro siitä, että kuinka me käytetään tietokantaa mahdollisimman tehokkaasti hyväkseen, kun me tehdään asiakashakuja tietokannasta, mitä meidän kannattaisi ottaa huomioon, mitä sudenkuoppia siinä maailmassa on ja näin päin. Miksi tämä on tärkeää, tämä tietokantapuoli on se, että me ollaan Accessionissa huomattu 7 vuoden aikana, että uusasiakashankinnassa käytetään melko vähän aikaa sen tietokannan rakentamiseen. Ja tästä tulee sitten muutamia sellaisia ongelmia, kuten esimerkiksi ajan käyttö. Se menee ehkä väärään paikkaan, tästä voisi tehostaa, ja kustannukset saattaa kasvaa. Jos me pikkasen kiinnitettäisiin huomiota siihen tietokantaan, ehkä noin 50%, 25% enemmän jotain sellaista, niin meidän uusasiakashankinta B2B-puolella saattaisi olla vähän tehokkaampi. Ja Accessionin puolelta sitten puhutaan vähän siitä, että no miten tämä homma noin niin kuin käytännössä tehdään. Mä koitan näyttää muutaman esimerkin ja näytänkin, miten eri toimialat tekee uusasiakashankintaa, miksi näin on ja kuinka sitä voisi edelleen tehostaa. Ja Ihalaisen Mika JAPista kertoo sitten, että miten tämä niin ihan oikeasti käytännössä sitten on mennyt. Ja esittäkää paljon kysymyksiä. Meillä on semmoinen positiivinen ongelma, että me ollaan kerran jouduttu vaihtaa tilaa, koska tänne oli alun perin budjetoitu 40 henkeä. Meitä on nyt vähän reilu 90 paikalla. Ja anteeksi siitä, että teillä ei ole pöytiä. Me käytettiin sellaista pienemmän pahan periaatetta ja mietittiin, että heitetäänkö pöydät vai ihmiset pihalle ja päätettiin heittää pöydät pihalle. Ja näin päin pois. Mutta pitemmittä puheitta aloitetaan päivän agenda. Jaakko, ole hyvä. Aikataulusta sen verran, että 10:30 ollaan laitettu homma viimeistään. Kiitoksia.